Tervetuloa taas mukaan syventymään yhteen mielenkiintoiseen lähteeseen. Kiitoksia. Tänään meillä on käsissä, tai oikeastaan korvissa, kirja nimeltä Kotiportilta kouluun asti. Koululaisen elämää 1950-luvun Kokkolassa. Joo. Ja tämä pohjautuu siis Liisa Pihkalan keskikouluaikaisiin ihan aitoihin päiväkirjoihin. Ne on koottu tähän teokseen, joka on osa laajempaa Pihkaloiden muistelmat-sarjaa. Aivan. Ja juuri tuo päiväkirjapohjaisuus tekee tästä niin arvokkaan lähteen. Joo, eli meidän tavoite on nyt kurkistaa sinne 50-luvun arkeen nimenomaan Kokkolassa. Millaista se kouluelämä oli ja miten se Suomen suuri murros, se modernisaatio oikein näkyi ja tuntui yhden nuoren tytön elämässä. Ja tässä on just se hienous, että tämä on tämmöinen mikrokulttuurihistoriallinen lähde. Eli ei katsota vain niitä isoja linjoja, vaan mennään ihan sinne arjen tasolle. Aivan. Se tarjoaa sen niin sanotun alhaalta ylös näkökulman. Historia tavallisen ihmisen silmin, eikä niin kuin se usein virallisissa historiankirjoissa esitetään. Just niin. Miten ne muutokset ihan oikeasti koettiin? Juuri se. Ja nämä kirjoittajat, Liisa ja Juhani Pihkala, hehän ovat tehneet yhdessä aiemminkin tällaisen todellisuuspohjaisen teoksen, sen Taivasaluspenkin. Joo. Eli heillä on selvästi kiinnostusta dokumentoida historiaa nimenomaan näiden henkilökohtaisten tarinoiden kautta. Ja se arki tosiaan herää henkiin tässä kirjassa. Kuvataan sitä Liisan perheen elämää siellä Kokkolan keskustan kerrostalossa. Ja ajattele, siellä oli jo juokseva vesi ja sisävessä. Joo, se oli siihen aikaan vielä aika modernia. Ei todellakaan itsestäänselvyys kaikkialla. Ei ollut, ei. Ja isä oli talonmies ja lämmitti talon yhteistä saunaa, eli saunaankin pääsi melkein kuin omaan, vaikkei ihan yksityinen ollutkaan. Ja sitten ne kodin uudet ihmeet. Niinpä. Kirjassa kerrotaan, miten kotiin ilmestyi pölynimuri ja jääkaappi. Aivan. Isoja asioita arjen helpottamiseksi. Ja jopa pulsaattoripesukone. Tiedäthän, sellainen vanhanmallinen, päältä täytettävä härveli. Joo, muistan kuuleeni niistä. Se oli varmaan aikamoinen mullistus pyykkihuoltoa. Varmasti. Mutta samalla, niin kuin sanoit, se kontrasti vanhaan on läsnä. Kirja kuvaa elävästi, miten maito haettiin vielä kaupasta omalla kannulla. Kyllä. Ja voi leikattiin siellä kaupan tiskillä isommasta palasta asiakkaan haluama määrä. Juuri niin. Ei ollut valmiita paketteja samalla tavalla kuin nykyään. Tämä rinnakkaiselo vanhan ja uuden välillä on jotenkin tosi kiehtovaa. Nimenomaan. Ja siinä kiteytyy se koko sodan jälkeisen Suomen muutos. Kaupungistuminen, modernisaation ensiaskeleet, koti ja sen varustelu nousi ihan uudella tavalla edistyksen symboliksi. Aivan. Ja samalla näemme, miten me perinteiset tavat eli sitkeästi siinä rinnalla. Ja sitten tietysti nuorten maailma sieltä alkaa pilkistää jo se orastava kulutuskulttuuri. Joo, sekin tulee esiin. Liisa seuraa lehtien mainoksia ja kauneusvinkkejä. Kyllä. Ja haaveilee muodikkaista vaatteista ja käyttää Rexona dödöä, niin kuin elokuvatähdet. Aivan. Pieniä yksityiskohtia, mutta kertovat paljon siitä ajasta ja nuorten maailmasta. Juuri näin. Ne unelmat ja ihanteet. Mutta elämä ei ollut pelkkää kotia ja uusia tavaroita. Miten se vapaa-aika sitten sujui 50-luvun nuorella? No, radiolla oli iso rooli tietysti. Sieltä kuunneltiin suosikkiohjelmia. Joo, kirjassa mainitaan Pekka Lipponen, se seikkailusarja, ja Metsäradio, ja lauantain taivotut levyt varmasti klassikko monelle. Aivan. Ja elokuvissa käytiin ahkerasti. Se oli tärkeä ajanviete ja ikkuna maailmaa. Ja kirjasto. Liisa oli kova lukemaan ja lainaamaan kirjoja. Kyllä. Ja sitten tietysti ne kaverit, yhdessäolo ja koulun kerhotoiminta oli yllättävän vilkasta. Joo, tämä oli mielenkiintoinen kohta. Liisa oli mukana kuorossa, urheilukerhossa ja sitten tämä raittiuskerho. Hän vaikutti olevan siinä tosi aktiivinen. Aivan. Ja se kerhotoiminta on hyvä esimerkki siitä, miten koulu tarjosi huutakin kuin sitä varsinaista oppimista. Se oli sosiaalinen ympäristö. Niin. Ja kun mietitään sitä 50-luvun kontekstia laajemmin, suuret ikäluokat vyöryivät kouluihin. Just, se aiheutti valtavan paineen. Kyllä. Monessa kouluissa jouduttiin opiskelemaan 2 vuorossa, aamu- ja iltavuorossa, jotta kaikki mahtuivat. Aikamoista. Mutta samaan aikaan yleissivistyksen arvostus kasvoi. Suomi teollistui ja tarvittiin koulutettua väkeä. Joo. Heijastivat sekä uusia pedagogisia virtauksia että ihan taloudellisia realiteetteja. Ahaa, okei.
Mutta palataan siihen Liisan kerhotoimintaan ja siihen raittiuskerhoon. Tässä tulee se kohta, joka mua vähän yllätti. No kerro. No, sen kerhon kautta Liisa pääsi paitsi ihan valtakunnallisille raittiusnuorten kesäpäiville Suomessa, niin myös ihan kansainväliseen raittiuskonferenssiin. Ai jaa. No katos vaan. Joo, aika huikea kokemus varmaan sen ikäiselle tytölle Kokkolasta siihen aikaan. Todellakin. Aivan mahtava esimerkki siitä, miten tuollainen koulun ulkopuolinen toiminta saattoi avata ihan uskomattomia ovia. Niin. Ja laajentaa sitä maailmankuvaa ihan valtavasti. Se kertoo myös siitä, miten vahva se raittiusaate oli silloin, myös nuorten parissa. Se oli ihan varteenotettava harrastus ja yhteisö. Kyllä. Ja kirja kuvaa myös sitä ihan tavallista koulutyötä. Ne 45 minuutin oppitunnit, välitunnit ulkona säällä kuin säällä. Joo, ja oppiaineet. Liisa vaikuttaa oleen ylpeä omasta koulustaan, Kokkolan yhteislyseosta. Sitten tulee rippikouluaika, kuvataan sitä juhlaa, tytöt valkoisissa, pojat tummissa puvuissa. Se oli iso etappi nuoren elämässä. Totta kai. Ja sitten se asteittainen siirtymä kohti nuorta aikuisuutta. Ensimmäinen permanentti laitetaan kampaajalla. Joo, ja kesätyöt. Jäätelökioskilla ja sitten jopa puhelinkeskuksessa. Nimenomaan. Ja juuri nämä pienet arkiset yksityiskohdat, ne tunteet ja kokemukset, ne tekevät tästä kirjasta niin rikkaan. Aivan. Se ei ole pelkkä luettelo tapahtumista, vaan se välittää sen tunteen. Miltä se arki ja kasvaminen 50-luvulla oikeasti tuntui? Se on kuin aikakapseli. Juuri niin. Se on varmasti melkoinen muistelujen kertausteos niille, jotka sen ajan ovat itse kokeneet. Nostalgiaa ja tunnistamisen iloa. Joo. Mutta samalla se on tosi helppotajuinen ja konkreettinen ikkuna siihen menneeseen aikaan nuoremmillekin sukupolville. Se auttaa ymmärtämään sitä historiaa, joka eletään juuri näissä pienissä hetkissä siellä arjessa. Eli summa summarum, tämä teos on paljon enemmän kuin vain yhden tytön päiväkirja. Paljon enemmän, kyllä. Se on pala Kokkolan paikallishistoriaa totta kai, mutta ennen kaikkea se näyttää jotenkin niin intiimisti ja sisältäpäin, miltä se suuri yhteiskunnallinen murros, se modernisaatio, tuntui ihan tavallisen suomalaisen nuoren elämässä. Juuri näin. Ja sen takia tällaiset henkilökohtaisiin dokumentteihin, kuten juuri päiväkirjoihin, perustuvat kuvaukset on niin korvaamattomia historian ymmärtämiselle. Ihan eri tavalla kuin laajat yleisesitykset tai tilastot. Ne antavat syvyyttä ja muistuttavat, että historia koostuu lopulta lukemattomista yksilöllisistä tarinoista ja kokemuksista. Aivan totta. Ja tähän liittyen jätetäänpä sinulle, hyvä kuulija, pieni pohdittava tähän loppuun. Mieti ihan hetki omaa arkesi juuri nyt. Mitkä sellaiset ihan tavalliset asiat, miten vaikka teet ostoksia, käytät teknologiaa, vietät vapaa-aikaa, opiskelet tai teet töitä, mitkä niistä voisivat kertoa tästä meidän ajastamme tulevaisuuden ihmisille? Jos kirjoittaisit ne ylös päiväkirjaan tänään. Joo, mielenkiintoinen ajatus. Mikä tuntuu nyt ihan itsestään selvältä ja arkipäiväiseltä, mutta voisi olla vaikka 70 vuoden päästä tosi kiehtova kurkistusikkuna juuri tähän hetkeen? Sitä kannattaa ehkä vähän miettiä.